Terve, minä olen Marko ja on jälleen koeajon aika. Tällä kertaa koeajossa on tämmönen Porsche Taycan 4S ja sitten tää on vielä vähän semmonen tykimpi Performance Battery Plus -versio. Vakiossa on 390 kW tehoa ja tässä on sitten 420 kW tehoa. Tervetuloa taas koeajan mukaan. Katsotaan, miten tämmönen Porsche Taycan 4S lähtee oikein paikaltaan. Sport Plussa päällä, jalka jarrulla, kaasu, launch control on käytössä, lukee tuossa. Huhhuh, mikä keksintö. Voi herranen aika. Olen elämäni aikana päässyt ajamaan tehokkaalla autolla ja jotka olevina on tehokkaita ja lähtee paikalta aika lujaa, mutta Hei, ja tää on vielä Porsche Taycanin perusmalli. Perusmalli. Morjens. Kellostahan tämä näyttää kyllä aika tavalla Porschelta. Siinä mielessä pikkasen vähän ehkä panamaran näköä tässä, sillä tuolla noin niinku kokonaisuutena. Aika sulava linjainen auto. Nyt pistin tuommoiset nuo ihan ajovalot päälle ja siellä on tuommoiset vähän niinku siinä, oliko se nyt 9-18 mallista tyyliset tuommoiset päivävalot. Pakko sanoa, että on kyllä sulava linjainen auto ja on kyllä hieno väri tähän kyseiseen yksilöön löytynyt. Sillä tällaista sivut taas profiilia vähän katsoa, niin tässä on kyllä aika tavalla vähän ehkä enemmänkin vielä siihen panamaran tyyliä. Toki tässä tuo kattolinja aika tavalla tippuu tuolta takaa alaspäin, että siinä mielessä on sulava linjaisempi kupee tämä kuin se panamare. Sitten täältä takaa jos katsoo, niin tässähän on tämmönen Porschen tyylinen punainen LED-baari sitten tämä koko auton leveydeltä. Sitten täällä tietysti nyky Porschen tyyliin lukee Porsche tietysti tuossa ja sitten Taycan 4S. Avain tässä Taycanissa on tämmönen itsensä vähän auton muotoja noudatteleva, ihan hieno. Ja sitten täältä saa kaukosäätimestä myös tuon etuluukun auki, frunkin niin sanotusti. Ja täällä on ihan tuulihakaa sitten. Ja tänne saa esimerkiksi laturijohdot laitettua jemmaa, aika järennäköistä kaapelia on täällä. Takana niin näyttää tää laturi kyllä ihan samalta kuin oli Audi e-tronissa, mutta sitten täällä etupuolella, niin täällä on taas sitten naamapuoli niin vähän erilainen. Näköjään joku on saanut jo naarmut tuohon näyttöön sitten vedettyä, mutta kiiltävä pinta, niin vähän se on se huono puoli siinä. Tässä Taycanissa on kaksi eri latausluukkua. Tällä kuljettajan puolella on normaali tämmönen type 2 latausliiti ja sitten tuolla matkustajan puolella on toinen. Ja täältä matkustajan puolelta sitten, jos sitten pikalatausta suoritetaan, niin on sitten se CCS:n lisää tasavirta liittimet tuossa alla. Sitten tässä Taycanissa on myös semmoisiakin vaihtoehtoja, kun on semmoisella motoroidulla latausluukulla, mutta tässä kyseisessä koeajomallissa on sitten ihan tämmöiset vanhan liiton käsipelillä avattavat luukut. Nämä ovikahvat on sitten semmoiset, että ne tulee esille, kun sitten on, jos ovet avataan, niin ne tulee sitten valmiiksi tuolla tavalla esille. Tällä tavalla, kun laitetaan ovet lukkoon, niin menee tuolla tavalla piiloon ja nyt samantain sitten myös takakontin saa avattua täältä sitten, jos haluaa. Katsotaan, saako se kiinni, kun painaa tästä. Ei näköjään, pitää ihan käydä tuolta luukun sisältä painamassa tuota nappia. Takakontille on tuommoinen oma nappi, ei ole minnekään sen kummasen piilotettu ja sähköinen avaus. Ja aika jännä juttu, että voisi kuvitella, että aukeaisi tuo kontti kattoa myöten, mutta täällä on tämmöinen niin sanottu sedan-mallinen luukku. Mutta ihan tää aika syvää, ihan mukavasti tänne kyllä mahtuu tavaraa ja täällä on sitten tämmöinen pieni piilolokero vielä alla, niin sinne saa sitten jemmattua sitten sitä, mitä nyt haluaa. 12 voltin virtapistokin löytyy sitten myös tuolta ja
tuolla on sitten vähän tuommoista säilytystilaa sitten myös. Sähkösulku luonnollisesti, kun on sähköavauskin. Ohjelma on, no en tiedä, ehkä nyt semmonen aika porssimainen voisi olla hyvä termi tälle. Sitten Porschen tyyliin, niin tuolla on sitten virtanäppä, mistä lähtee sitten tämä laite käyntiin. Penkit on kyllä semmoiset aika tupakan oloiset ja itse asiassa on kyllä hirmu hyvät istua ja sähkösäätöjä sitten löytyy sitten luonnollisesti tästä aika tavalla. Ja on sitten tällä tavalla ihan toppausta ja sillä tavalla siitä on kyllä annettava plussa, että tuon penkin saa oikeasti matalalle. Eli saa sitten matala ajoasan. Ovessa oikeastaan ensin kummasemmin mitä ihmeellistä on penkkipaikkojen muistipaikat tuossa ja sitten ihan sähköikkunoiden ja sähköpeilien nuo säädöt. Takana on samanlainen hieno kahvasysteemi ja täällähän istutaan sitten myös aika tavalla vähän sporttisen oloista, eli selkänojassakin on myös sitten tuommoista muotoilua. Ja ihan hyvä täällä on kyllä istua. Tuolla on tuommoinen oma tuuletus ritillä ja sitten tietysti tästä keskikonsolista vielä puhaltaa myös sitten viileitä tai lämmintä vähän riippuen sitten tapauksesta. Ja täältä löytyy sitten myös keskikyynäroja ja siellä on sitten myös kuppitelineille paikat. Etupenkit on tuommoiset selkäpuolelta niin aika tuommoiset sporttiistuimen näköiset ja siinä mielessä ihan aika jännä tuommoista muoviolosta. Ja tässä autossa on sitten lasikatto. Pakko kyllä sanoa, että ihan mukavasti tuo kyllä valoisuutta tähän ohjaamaan. Ainakin minä kyllä tykkään henkilökohtaisesti. Ja vaikka tästä autosta nyt ei takakontti nousekaan kattoa myöten auki, niin täältä saa sitten penkit käärrettyä ja sillä tavalla, jos jotain pidempää kuljetettavaa on, niin saa sitten nekin mukaan. Renkathan tässä on takana 28540-20 tuumaset ja sitten tuota Michelinin Pilosport 4. Eli ne, jotka tietää mikä on tää rengastyyppi, niin se tarkoittaa sitten ihan just sitä, että on pitoa enemmän niin kuin normaalissa renkaissa. Edessä on sitten 245-45-20 tuumaset. Sittenhän tässä on takaspoileri. Katsotaanhan tuolla valikossa muuten oli semmonen käsipesuasentosella, niin katsotaanhan miten se tulee esille. Tuossa. Käydäänhän katsomassa. Eli ei se nyt kovin paljon nouse, mutta nousee jonkin verran kuitenkin. Joo, täältä valikostahan saa sitten takaluku auki ja saa sitten myös sen kiinni. Aha, sitä pitää näköjään painaa koko ajan, että menee luukku kiinni. Joo, täältä saa tosiaankin sitten säädettyä tuota rekuperaatiota, eli nyt jos sitten vaikka tykkää sillä tavalla ajella, että kun höllää kaasua, niin että sitten se jarruttaisi sitten samalla, niin sen saa sitten täältä päälle poistaa sitten automaatilla. Tai sitten itse muistin, että tuossa ratissa oli tuo nappi sitten, millä sitten pystyy tähän myös vaikuttamaan. Eli siinä mielessä ihan mukava juttu, jos sitten näkee vaikka, että edessä on liikennevalot, niin tuosta voi sitten täräyttää sen rekuperaation sitten päälle. Ja eri ajotilojahan täällä sitten myös sitten on. Eli nyt kun sitten laitetaan vaikka sporttiin, niin sitten vähän tuo auton korkeus ja sun muut sitten alusta ja ohjaus, niin sitten eri tavalla asettuu siihen. Täältä löytyy sitten ihan normaalit kaista-avustimet ja adaptiivinen vakkarihan tässä löytyy ihan hieno juttu. Joo, pistetään virrat päälle ja tämmönen on nyt sitten näkymä siinä. Ratista löytyy nappuloita ja täällä on sitten tuon radion säätönappula. Ja sitten täällä oikealla puolella on taas sitten tuon edessä olevan mittariston noita säätöjuttuja. Ja tätä kun painamalla tästä, niin tästä voi sitten vaihdella noiden kolmen eri näytön välillä. Siellä on, saa vähän näkymiä sitten vaihdettua tuosta. Sinne saa karttaa ja sitten semmoista näkymää. Ihan hienon näköinen systeemi kyllä, pakko myöntää. Tuommoista löytyy mittaristosta. Sitten täällä vasemmalla puolella on, voisi melkein sanoa, että Audeista tuttu, hirmo saman näköinen. On tuo vakennopeussäätimen nappula tai tuo viiksi. Nyt ei kyllä anna kyllä sitten vaihtoehtoja yhtä, mitä seisotaan paikallaan. Mutta tosiaankin täällä sitten vasemmalla puolella hipaus ja kytkimillä on sitten nuo valosäädöt, ei ole semmoinen fyysinen näppä, vaan on ihan tuommoiset hipasokytkimet.
ihan hienon näköinen. Sitten täällä oikealta puolelta löytyy vaihteen valitsi. Eli tuosta saa sitten drivin päälle ja pakki päälle ja sitten parkkiasento löytyy tuosta ja se sitten vaihtaa tuossa oikean puolessa näytössä sitten ja samalla kuuluu vähän semmoisia jänniä ääniä kyllä tästä autosta, että ihan niin kuin tapahtuisi jotakin vähän enemmänkin. Sitten keskinäyttö löytyy täältä, eli ihan oikeastaan niin kuin ihan fiksusti sillä tavalla toimii, radiot tuolta saa ja Bosen äänen toistakin näyttäisi olevan. Ja sitten tuossa on latausnäyttö, nyt ei ole kyllä tarvetta ladata tätä autoa, akku oli täynnä, kun tämä tuli koeajoon. Ilmastointisäädöt sitten kanssa, eli nyt jos vaikka haluaa sillä tavalla, että kaupassa käynyt ajan, niin pyörii ilmastointi, niin senkin saa täältä säädettyä. Sitten tässä alempana on, tämäkin voisi melkein sanoa, että Audista tutti, ei nyt ole kyllä ihan samalla tavalla toimi Audissa, mutta toimintaperiaate on kyllä aika pitkälti samaan tyylin, eli tuosta saa sitten ihan lämpötilaa säädettyä ja noita eri sitten se vaihtaa sitten tuonne ylempään näyttöön. Nämä on vähän tämmöiset niin kuin parina toimii nämä sitten. Siinä mielessä, kun pääsee vähän tähän käyttölogiikkaan kiinni, niin ihan fiksu oloinen systeemi kyllä. Sitten löytyy tuommoinen hieno Teikan logo tuossa ja tässä on sitten pari kuppitelinettä. Sitten ihan mukavasti. Tätä en ole kyllä saanut millään tavalla auki. Ilmeisesti se nyt ei sitten ole tarkoitettukaan avattavaksi. Ja joissakin malleissahan on sitten tuossa matkustajan etupuolella myös sitten näyttö. Tässä kyseessä mallissa sitä ei ole, mutta siihen saa sitten lisävarustana semmoisen, jos haluaa. Ja tässä autossa on sitten tämmönen Sport Chrono Pack, mikä tarkoittaa sitten, että tuossa keskellä kojetalua on sitten tämmönen lisäkello ajanottoa varten, ja sitä nyt sitten vaikka innostuu radalla ajelemaan. Ja tässä on sitten vähän hinnastoa ja speksilistaa, mitä tämä auto on syönyt. Eli perushintahan tälle on semmonen karkeasti ottaen noin 115 000 tälle Teikan 4S:lle, ja sitten tähän on vähän raksittu 32 tonnellista lisävarusteita, ja 147 000 pikkasen vähän reilu on sitten, mitä on tämä auto hinta. Joo, sori katsojat, nyt on vähän hankala pitää pokkailla autolla ajassa. No niin, ja tällä kertaa sitten koeajossa tämmönen Porsche Taycan ja 4S, eli perusmalli. Vähän tuolla Performance Battery Packillä sitten lisättynä. Eli tässähän on sitten 420 kilowattia tehoa. Ja sitten on siinä mielessä vähän erikoinen, että on nuo akut kahdessa kerroksessa ja sillä tavalla on saatu sitten lisää rangea, eli toimintamatkaa. Ja tässä on itse asiassa tämän Teikan malliston paras toimintamatka sitten tässä mallissa. Tällä tavalla moottoriteillä kun ajaa, niin 120 nyt on vauhtia tai pikkasen vähän yli 120, mutta todellista on niinku 120, niin on kyllä pakko sanoa, että on eri ajotoilla välillä niin ihan selkeät erot. Nyt on tuo Sport Plussa päällä ja pistetäänpäs tuosta Normal päälle, niin aika tavalla kyllä tasoittuu kyyti. Ei ollenkaan niin pomppuselta tämä tietunnus sillä tavalla. Ja on kyllä hurja laite kiihtymään, että sen tuntee tuossa, kun se pikkasta vaan jossa 80 ja 100 välillä täräyttää sen kakkosvaihteen päälle, niin se oikein niinku tuntuu, kun se niinku tump napsauttaa sen kakkosvaihteen tuolta pesää. Ja vieläkin niin, niin hämillä on tuosta, että miten niinku, siis aivan käsittämätön laite. Että minkälainen sitten on Turbo ja Turbo S, mikä on sitten vielä tässä tehokkaammin, niin on kyllä varmasti aika hurja peli. Pakko kyllä sanoa, että Porsche on tehnyt kyllä Porschen tästä, eli on kyllä hyvin Porschen tyylinen. Tuolla on vasemmalla puolella tuo käynnistysnappikin, niin kuin Porschessa kuuluu ollakin. Eli siinä mielessä niin on kyllä hyvin Porschen perinteitä noudattava auto tämä Teikan. Siinä mielessähän tämä on kyllä ihan tämmöinen matka-auto, ja voin kyllä kuvitella, miten mukava täällä on Saksassa työntää menemään vapailla nopeuksilla. Ei paljon jäädä kyllä tupakkiomaan varmasti sitten vähän pidemmilläkin siirtymillä, että jos on joku parin kilometrin siirtymä, niin vähän veikkaa semmoisella autopanolla, se kyllä tapahtuu sitten 200 vähintään ajaessa varmaan, ja
en tiedä, varmaan ei tunti kyllä, tai varmasti mennään kyllä alle tunnin, kun sattuu sitten sopivat tieolosuhteet, eikä hirveästi ruuhkaa sitten siellä. Mutta on kyllä ihan mahtava auto ajaa, ajettavuus on kyllä kohdillaan. Ja esimerkiksi sillä tavalla tiettyjä yhteispiirteitä on kyllä esimerkiksi niin Audi ja Volkkarin yhtymän tuotteessa, että tällä vasemmalla puolella on sitten esimerkiksi tuo vakionopeussääde, niin se on kyllä ainakin näyttää ihan melkein samalta kuin sitten noissa monessa Audissa, että siinä mielessä ihan tuttua ja turvallista. Itse tuo kotilatauslaite, mikä on tuolla kolmivaiheen virtaa, 3x16 amperia, 11 kilowattia näytti ottava, vähän erinäköinen on sen etupuoli naamapuolisena latausjohdossa, mutta tuota selkäpuoli oli kyllä ihan samannäköinen kuin esimerkiksi Audi e-tronissa. Toisaalta sinänsä ihan järkevää konserniyhteistyötä, ihan järkevää onkin käyttää, että mitäpä sitä turhaa niin pyörää taas keksimään uudelleen, kun samasta konsernista löytyy sillä tavalla sitten siihen samoja komponentteja. Varmasti kyllä on sitten muokattu jonkin verran sitä ja saatu vähän hienomman näköinen. Mutta sen verran tuosta ajettavuudesta sillä tavalla muutenkin tästä yleisilmeestä, niin kyllähän tämä on tosi hienon näköinen ja tyylikkään näköinen. Tässä keskellä on sitten lämmityssäätimet tämmöisellä kosketusnäytöllä, vähän saman tyylinen kuin näissä uudemmissa Audeissa, vähän eri muotona on kyllä tämä sitten. Ja sitten tuossa kuskin edessä on tuommoinen täys digitaalinäyttö. Ja siinä on kyllä ihan mukavasti sitten informaatiota, kertoo kyllä ihan kivasti dataa. Ja sitten tuossa oikealla puolella, niin tuolla on sitten tuo auton semmoinen infonäyttö. Niin siinä mielessä tuolla oikealla, tai tuo keskinäyttö sitten mikä on, niin ihan hyvin on kyllä informatiivinen. Että on kyllä sillä tuolla ihan Porschen tyylinen auto. Joo, tosiaankin tällä vasemmalla puolella rattia on tämä vakionopeussäätimen viiksi ja on hyvin semmoisen saman näköinen kuin mitä esimerkiksi Audissa on. Kummallista kyllä tässä tuntuu olevan nämä toimintasuunnat just niin kuin päinvastoin Audissa, että jotenkin mun mielestä niin kuin epäloogista on, että ylöspäin nostetaan, kun halutaan jatkaa tuota vakkarin toimintaa ja sitä alaspäin on keskeytys ja sitten tälleen niin kuin tällä tavalla pituussuunnassa niin on sitten nopeutta lisää ja nopeutta vähemmän. Et jotenkin voisi kuvitella, että niin kuin ylöspäin nopeutta ja alaspäin vähemmän nopeutta ja sitten olisi toi vakionopeus pois päältä, niin sitten näin niin kuin pituussuunnassa. Penkithän tässä on kyllä aika topakaoloiset ja kyllä itse asiassa tämmöiseen Porschen kuuluukin tämmöiset penkit, eli täällä on kyllä mukavasti sivuuttaustukea ja voisin vaan kuvitella, että jos tällä niin kuin radalla joskus pääsisi ajamaan, niin on muuten varmaan ihan kiva työntää sielläkin menemään ja Porschehan kyllä lupailee, että tällä sitten kanssa myös pystyisi ajamaan pitempiä aikoja radalla, eli ei sitten tehot alkaisi häviämään tai muuta tämmöistä ikävää sitten tapahtuisi, eli siinä mielessä niin no, Porsche on Porsche ja Porsche tietysti pyrkii tekemään Porsche-maansa auto, että sillä oikeasti pystyy ajamaan kovaa ja pitkään nimenomaan kovaa. Mut joo, matkustusmukavuus on kyllä ihan kohdilla ja pistetäänpä tuosta nyt normaali takaisin, niin on ihan sillä tavalla mukavampaa kyytiä niin sanotusti. Elikkä kyllä tällä ihan pitkiäkin siivuja pystyy ihan nätisti ajamaan. Ja tällä on vuosimallin 2020 Porsche Taycan 4S viritettynä Performance Battery Packillä. Pakko kyllä sanoa, että on muuten aikamoinen raketti tämä auto kulkemaan. Ja vaikka onkin kyseessä niin kuin melkein perusmalli, niin kyllä se on pakko sanoa, että tuommoinen 420 kilowattia sysää kyllä aika railakkaasti. Muutenhan tämä on kyllä aika tuttua Porsche ja siinä mielessä, jos ostaa Porschen, niin voisi olettaa, että haluaa sitten myös Porschea. Kyllä tämä Porschen tämmöisiä niin kuin perinteitä kunnioittaa aivan mainiosti.